heistaa tuolta niinku se lumi heistaa tuonne se. Niin siis lumesta heistaa, niin se on niinku moninkertainen kuin niin se tuolta. Eikö se niin, että lumesta valvenee tuonne aurinkoista sulla? Joo, kyllä sä oot hyvin ollut fysiikan mukana. Tää on ihmisbiologia jätkä. Se on vähän niinku silloin kun sä pystyt pään sun pään eteen. Mä en tiedä mitä nää jätkät tässä, että pitää tämmönen small talk conversation ja päällä. Se oli alien jakso kuin HP, I put my head. Kato nyt minkä... My head. Kattokaa nyt kenen kanssa. Nää puhuu jotain ihan mitä sattuu ja Jarppi on tuolla pinkissä tuutuussa ton yksarvisen kanssa. Periaatteessa hyvin tervettä sakkia taas matkassa. Perushommia. Mut joo, ei mitään. Kiitos kuulet näistä taas arvon... Mitä Jarno yrittää tuossa sanoa, että kiitoksia näistä 12 jaksosta, että olette jaksanut katsoa kaikki, mitä me siellä Amerikassa puuhattiin. Nyt me ollaan tultu Suomeen takaisin tämän niin kuin normipäivärutiinien pariin, eli hengaa tänne lumeen ilman paitaa. Ja Jarppi on tosiaan tuolla tuon hevosen kanssa, se on letittänyt sitä koko aamu. Sitten tässä on vaan, me ollaan myyty tänne pääsylippuja niin, että ihmiset voi tulla katsomaan sitten, että mitä me oikein täällä puuhataan. Mutta Ristuksen komia kiitos, ollut hieno kevät. Kiva, että olette jaksanut katsoa nuo meidän jaksot, mitä me siellä sössättiin se Amerikassa. Tässähän nyt siis on tämä seuraava sitten, tämä Jarpin stylausohjelma. Mehän ei enää mukana olla tässä ohjelmassa, tämä Jarppi nyt sitten niin kun on stylannut tuon yksarvisen tonne ja se on lähtenyt solo-uralle. Joo. Mä en tiedä, onko se nyt aivan oikealla jäljellä, että mitä sen kannattaisi tulevaisuudessa tekemään, mutta parempi tääkin kai jonkun napakymppi. Me ei haluta olla esteen, annetaan Jarpin niinku kokeilla kaikki mahdolliset tiet, mitä se haluaa kulkea. Ja me ollaan vaan siis tukena, koska oikea ystävä se on tukena, teki se kaverista mitä tahansa. Amerikassa oli ihan saakeli hauskaa, mutta on täällä Suomessa vielä parempi olla. Ja kiitoksia kaikille ja rokettirollit soimaan ja eteenpäin. Joo, ei muuta kuin extremedudesonit.comiin katsoa, että mitä me jatkossa keksitään. Eiköhän tästäkin jotakin vielä teille saada. Hyvällä näyttää.